Eli käyn tosiaan läpi nyt näitä uusimpia päivitettyjä ohjeita rokotuksiin liittyen. Tällä viikolla tuli nämä meidän uusimmat ohjeet ja linjaukset, jotka koskevat nyt tätä rokotevalmisteen valintaa ja annosväliä. Toissapäivänä julkaistiin se tiedote. Eilen on meidän verkkosivuille jo osa ohjeista päivitettykin ja vielä lisää päivityksiä on tässä lähipäivinä tulossa sinne verkkosivuille. Ensiksi tästä valmisteen valinnasta. Eli alle 65-vuotiaiden kohdalla asiat jatkuu niin kuin tähänkin asti, eli kaikki uudet rokotussarjat aloitetaan näillä mRNA-rokotteilla, eli BioNTech, Pfizerin tai Modernan rokotteilla. Tästä poiketaan ainoastaan niissä tapauksissa, jos tällä henkilöllä on joku selkeä vasta-aihe näille mRNA-rokotteille. Niihin palataan tuossa vähän myöhemmin vielä lisää. Ja tosiaan, niin kuin ehkä tiedättekin, niin tämä linjaus pohjaa siihen, että tähän AstraZenecan adenovirusvektorirokotteeseen on alle 60-vuotiaissa ja vielä erityisesti nuoremmissa 30-40-vuotiaissa näissä ikäryhmissä havaittu liittyvän tällainen harvinainen verenhyytymishäiriö, joka on nyt saanut tällaisen nimen ja kirjainyhdistelmän kuin TTS. Haitailmaantuvuus on arvioitu olevan keskimäärin se 1/100 000 rokotettua. Eli hyvin harvinaisesta haitasta on kyse, mutta näissä rokotteen hyötyhaitta-analyyseissa tämmöinen harvinainenkin haitta korostuu näissä nuoremmissa ikäryhmissä, koska heillä sitten taas se covid-tauti on harvemmin hyvin vakava. Ja sitten, jos tämä alle 65-vuotias nyt on ehtinyt saada jo sen ensimmäisen annoksen sillä AstraZeneca-rokotteella, niin siinäkin tapauksessa toinen annos annetaan sitten sitä mRNA-rokotetta. Tähän ei ole nyt mitään valinnanvapauden mahdollisuutta alle 65-vuotiailla. Ja tämä perustuu nyt siihen, että kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä ja THL on arvioinut, että tässä ikäryhmässä nämä AstraZeneca-rokotukset ei ole sen hyötyhaitta suhteen mukaisesti lääketieteellisesti perusteltuja tämänhetkisessä epidemiatilanteessa. Ja toisena tähän kytkeytyvänä tekijänä on tämä lääkevahinkovakuutus, jonka mukaan rokotteita on käytettävä Suomessa lääketieteellisten käyttöaiheiden ja vakiintuneen hoitokäytännön mukaisesti, jotta ne kuuluu tämän vakuutusturvan piiriin. Ja nyt katsotaan, että tämän linjauksen pohjalta tämä on vakiintunut hoitokäytäntö. No sitten vähän lyhyesti tästä ristiinkäytöstä, eli tarkoitetaan sitä, että henkilö on saanut ensimmäisen annoksen sillä AstraZeneca-rokotteella ja toinen annos annetaan sitä mRNA-rokotetta. Tästä on nyt hiljattain valmistunut ja julkaistu alustavia tutkimustuloksia. Lisäksi aiempi kokemus ja tieto immunologiasta tukee tätä rokotteiden ristiinkäyttöä tehon sekä turvallisuuden osalta. Tutkimuksia on paljon asiasta käynnissä ja tuloksia odotellaan. Sellainen havainto on tehty, että ristiinkäytön yhteydessä sen toisen rokoteannoksen kohdalla on havaittu jonkin verran enemmän näitä tämmöisiä muutamassa päivässä ohittuvia haittoja, kuten esimerkiksi kuumetta, lihassärkyjä, väsymystä. No sitten jos sillä alle 65-vuotiailla kuitenkin on joku tällainen kiistaton lääketieteellinen vasta-aihe mRNA-rokotteelle, tai jos siitä ensimmäisestä mRNA-rokotteesta on tullut vakava haittavaikutus, niin hänelle voidaan antaa tätä AstraZeneca-rokotetta. Tällöin se on tämän hyötyhaitta-arvion perusteella perusteltua, koska jos muussa tapauksessa tämä henkilö jäisi kokonaan ilman rokotetta tai yhden rokoteannoksen varaan. Ja tässä tapauksessa tämä lääkevahinkovakuutus on totta kai voimassa. No, tämmöinen kiistaton lääketieteellinen vasta-aihe on esimerkiksi vakava allergia, vakava tiedossa oleva allergia jollekin tämän mRNA-rokotteen ainesosalle. Sitten nämä 65 vuotta täyttäneet ja sitä vanhemmat. Tässä
luokassa voidaan käyttää kaikkia meillä tällä hetkellä käytössä olevia koronarokotteita. Kun aloitetaan uutta rokotussarjaa, niin tämä henkilö, yli 65-vuotias henkilö, voi itse valita, ottaako hän sen AstraZeneca-rokotteen vai mRNA-rokotteen. No sitten edelleen THL:n linjaus on se, että toinen rokoteannos näille 65 vuotta täyttäneille annetaan sitä samaa rokotetta kuin ensimmäisellä annoskerralla. Ja tästä poiketaan vain, jos siellä rokotteelle on ilmennyt joku tämmöinen lääketieteellinen vasta-aihe tai jos siitä ensimmäisestä annoksesta on tullut vakava allerginen reaktio. Ja se, minkä takia näillä yli 65-vuotiailla voidaan tätä AstraZenecan rokotetta käyttää, on se, että heillä ei ole tätä harvinaista hytmishäiriötä todettu samassa määrin kuin nuoremmissa ikäluokissa, ja se on tämän hyötyhaitta-analyysin pohjalta siksi edelleen perusteltua heillä sitä käyttää. No sitten kuitenkin, jos tämä yli 65-vuotias henkilö on saanut sen ensimmäisen annoksen AstraZeneca-rokotetta ja hän kieltäytyy siitä toisesta AstraZeneca-annoksesta, hän voi nyt saada mRNA-rokotetta siinä toisena annoksena. Tässä on taustalla ihan potilaslaki, joka sanoo, että potilaan kieltäytyessä hoidosta häntä on mahdollisuuksien mukaan hoidettava muulla lääketieteellisesti hyväksyttävällä tavalla. Ja koska meillä nyt on tätä toisenlaistakin rokotetta maassa tarjolla, niin totta kai tätä lakia on noudatettava. Lisäksi haluamme korostaa, että kaikilla ja erityisesti tietysti tässä iäkkäämmässä väestössä sen toisen rokoteannoksen ottaminen on tosi tärkeää, jotta saavutettaisiin se mahdollisimman vahva ja pitkäkestoinen suoja. Sitten vähän niin kuin käytännön kannalta tässä vaan, että jos henkilölle on varattu aika siihen AstraZeneca-rokotukseen ja sitten siellä rokotuspaikalla hän kieltäytyy siitä rokotuksesta, niin ei ole velvoitetta siellä samalla hetkellä tarjota hänelle sitä mRNA-rokotetta, vaan sitten siinä tapauksessa hänelle varataan uusi aika sitä mRNA-rokotetta varten. Ja tässä tapauksessa sitten todennäköisesti vähän joudutaan joustamaan siitä 12 viikon annosvälistä. No niin. Sitten näistä annosväleistä vielä. Näiden mRNA-rokotteiden eli BioNTech, Pfizerin ja Modernan rokotteen kohdalla se annosväli on edelleen se sama tuttu 12 viikkoa. Nyt on tullut vielä lisää tutkimustietoa, joka osoittaa, että tämä pidempi annosväli on itse asiassa vähän parempikin, nostaa vastainetason korkeammalle ja mahdollisesti antaa pitkäaikaisemman suojan. Lisäksi tässä on tämä epidemiologinen näkökulma, eli pidempi annosväli mahdollistaa sen, että me saadaan isommalle osalle väestöä se ensimmäinen rokoteannos annettua. Tästä 12 viikon annosvälistä näiden mRNA-rokotteiden kohdalla poiketaan vain hyvin perustelluissa poikkeustilanteissa. Niitä voi olla esimerkiksi tällaiset lääketieteelliset syyt. Tässä on nostettu esimerkkinä se, että jos esimerkiksi ennen syöpähoitojen alkua halutaan saattaa se rokotussarja loppuun, niin sitä voidaan vähän lyhentää sitä annosväliä. Anteeksi. Palataan siihen, missä oltiin. Noin. Lisäksi tässä on listattu syynä tämmöinen voimakkaasti immuunipuutteinen henkilö, jonka kohdalla sitä voitaisiin vähän lyhentää. Ja tänne on haluttu myös tällainen muut hyvin perustellut yksilölliset syyt. Tämän kohdalla painotan sitä, että nämä on semmoisia hyvin poikkeuksellisia tilanteita, missä kunnalla on sitten harkintavaraa siinä, että voidaanko sitä lyhentää sitä annosväliä. Mutta tämmöisiä syitä ei ole esimerkiksi vapaa-ajan matkustaminen tai toive karanteenin välttämisestä. No sitten AstraZenecan rokotteen kohdalla on nyt linjattu, että sitä annosväliä voidaan lyhentää sinne 8 viikkoa, eli se annosvälisuositus on 8-12 viikkoa. Se voidaan lyhentää, koska
tätä rokotetta on meillä nyt hyvin saatavilla, ja se rokotteen aikaisempi anto ei hidasta kenenkään muun ensimmäisen rokoteannoksen antoa. Kuitenkin nyt tutkimustietojen pohjalta vaikuttaa siltä, että se 12 viikon annosväli on kuitenkin jopa perustellumpi sen pitkäaikaisen suojan näkökulmasta. Toisaalta tässä painaa sitten se, että 8 viikon annosvälillä saadaan nopeammin nostettua se suoja jonkin verran paremmalle tasolle kuin jos se olisi pidempi se annosväli. Sitten vielä tästä annosvälin joustosta. Tämä kysymys on noussut esiin erityisesti nyt kesää ajatellen liittyen lomailuun, mökkeilyyn muilla paikkakunnilla, mahdollisesti työskentelyyn toisella paikkakunnalla. Edelleenkin ensisijaisesti rokotukset toteutetaan omassa kotikunnassa. Ne rokotteet jaellaan kuntiin sen väestömäärän perusteella, jolloin se rokotus tulisi myös hakea sieltä omasta kotikunnasta. Jos esimerkiksi kesäloman matkan vuoksi ei pääse ajallaan siihen toiseen rokotukseen, niin sitä siirretään sitä rokotusta sitten ensisijaisesti eteenpäin. Rokotuksen voi saada muusta kuin kotikunnasta vain, jos oleskelu toisen kunnan alueella on hyvin pitkäaikaista. Ja katsotaan, että se rokotteen hakeminen sieltä omasta kotikunnasta on hyvin haastavaa. Tässä kohtaa on nyt esimerkinomaisesti sellainen tilanne, että mökki on jossakin muutaman 10 kilometrin päässä kotikunnasta, niin kyllä siinä tilanteessa se olisi niin kuin mahdollista kesken sen mökkikaudenkin käväistä siellä omassa kotikunnassa se rokotus hakemassa. Ja lisäksi tässä on tehtävä vielä se, että se rokotus tulee olla mahdollista toteuttaa siellä toisessa kunnassa. Eli jokainen kunta on ensisijaisesti velvollinen toteuttamaan omien kuntalaistensa rokotukset ja toissijaisesti sitten ulkopaikkakuntalaisten. No sitten näiden uusimpien linjauksien lisäksi nostin tähän muutaman tällaisen meille viime aikoina erityisen usein tulleen kysymykseen. Allergioista tässä on vain lyhyesti, mutta muistutan, että siellä meidän verkkosivuilla on paljon tietoa rokotteisiin liittyen allergioista, eli sieltä suosittelen kyllä tutustumaan niihin. Tähän halusimme nostaa nyt tämän asian, että nämä mRNA-rokotteet, eli Moderna ja BioNTech-Pfizerin rokotteet, on koostumukseltaan hyvin toisiaan vastaavia. Ne molemmat sisältää muun muassa pienen määrän tätä makrokolia, jolle esiintyy jonkin verran, mutta harvinaisesti toki allergiaa väestössä. Ja jos siis henkilö on saanut ensimmäisestä mRNA-rokotteesta vaikean allergisen reaktion, niin sitten toisena annoksena suositellaan annettavaksi sitä adenovirusvektoria, eli AstraZenecan rokotetta, eikä sitä toista mRNA-rokotetta. Sitten paljon tulee kysymyksiä liittyen siihen, että henkilö on aikaisemmin ehtinyt saada ulkomailla jonkin rokotteen tai rokotussarjan, niin että miten toimitaan sitten, kun hän palaa Suomeen. Jos hän on saanut ulkomailla täyden rokotussarjan tämmöistä EU:n alueella käytössä olevaa rokotetta, niin se sarja on valmis. Siinä tapauksessa Suomessa ei tarvitse enää antaa mitään lisärokotteita. Jos hän on saanut yhden annoksen rokotetta, joka meilläkin on käytössä Suomessa, niin sitten sitä jatketaan se rokotussarjaa normaalisti meidän linjausten ja ikärajojen mukaisesti. Sitten vielä mainintana, että tämä Johnson & Johnsonin rokote on tosiaan tämmöinen yhden annoksen rokote. Eli jos henkilö on saanut ulkomailla yhden tämmöisen Johnson & Johnsonin eli Janssenin rokotteen, niin se riittää. Se rokotussarja on valmis, ei tarvita mitään lisäannoksia tässä vaiheessa. Jos on saanut ulkomailla 2 annosta Sputnik-rokotetta, niin se rokotussarja on valmis, ei tarvita lisäannoksia Suomessa. Jos sitten henkilö on saanut tämmöisen muualla maailmassa, ei EU-alueella käytössä olevan rokotussarjan ulkomailla, niin näitä jatkoja suositellaan harkittavaksi sitten tapauskohtaisesti. Tässä on esimerkinomaisesti nostettu tällainen, mistä on tullut useampia kysymyksiä, eli
tuolla Aasian alueella erityisesti tätä Sinovac-rokotetta tai muuta vastaavaa toisella kauppanimellä käytössä olevaa rokotetta on jonkun verran. Ja jos on saanut kaksikin näitä Sinovac-rokotteita, eli sen täyden rokotussarjan ulkomailla, niin me on ohjeistettu antamaan vielä yksi tällainen lisäannos jotakin Suomessa käytössä olevaa rokotetta aikaisintaan 12, tai siinä 12 viikon kohdalla siitä edellisestä rokotuksesta. Tämä ihan siihen liittyen, että nämä Sinovac-rokotteet on todettu hiukan heikkotehoisemmiksi kuin nämä Suomessa käytössä olevat rokotteet. Sitten nostettiin tähän tämmöinen päivitetty esite AstraZenecan rokotteen saaneelle. Eli haluamme muistuttaa, että vaikka teillä olisi siellä kunnissa käytössä sitä semmoista tilattavaa, pientä taideltavaa ohjetta rokotetulle, niin näille, jotka on saanut AstraZenecan rokotteen, niin tulisi kuitenkin antaa myös tämä meidän nettisivulta tulostettavissa oleva AstraZenecan rokotteen saaneille ohje. Tässä on käyty läpi vähän niitä harvinaisia haittatapahtumia ja tuommoisia oireita, mitä sitten pitäisi seurailla sen rokotuksen jälkeen. Tämä on siis tosiaan nyt just päivitetty. On ehkä just päivittynyt meidän verkkosivuille tai päivittymässä, mutta löytyy siis sieltä ja on tulostettavissa. Viimeiseksi nostin tähän ihan, tämä on sama, mikä taisi olla huhtikuunkin webinaarin yhteydessä, eli meillä on terveydenhuollon ammattilaisille toi sähköpostineuvonta ja kirjallisissa tapauksissa puhelin. Korostan, että se on siis tarkoitettu terveydenhuollon ammattilaisille. Yksityishenkilöiden kysymykset ja tiedustelut pitäisi ohjata ensisijaisesti sinne omaan terveyskeskukseen, työterveyshuoltoon tai muulle hoitavalle taholle. Ja sieltä sitten ammattilainen voi tarvittaessa meitäkin asiassa konsultoida. Mutta ei siis tule ohjata yksityishenkilöitä ottamaan yhteyttä THL:ään näissä rokotusasioissa.